tämä on haastava duuni. Oli olosuhteet mitä tahansa. Satoi tai paistoi. On pysyttävä aikataulussa. On oltava luotettava. Ja luotettava toiseen. Sillä joukkue on aina vahvempi kuin yksilö. Niko, 2 minuuttia aikaa. Saadaan käyttää tekniikkaa ja päätämme. Ja fysiikankin on oltava kunnossa. Päivän aikana saapuvia vaunoja voi olla satoja. Ne on kaikki tarkastettava tullessa ja lähtiessä, jotta tämä maa pysyy liikkeessä.